Niin kun puhutaan muotoilusta, niin siinä on ehkä pikkasen niin kuin glamuuria liikaa siinä sanassa. Että mulle se tarkoittaa, varsinkin tässä meidän projektissa, sitä, että meillä on ongelma, joka me ymmärretään. Me havainnoidaan sitä ongelmaa, ongelman käyttäjiä. Me tehdään prototyyppejä ja testataan meidän omaa käsitystä. Ja sitten kun ollaan prototyypattu riittävästi, tuodaan vasta tuote tai palvelu markkinoille. Että joku voisi kutsua sitä käyttäjälähtöisestä suunnitteluksi, joku toiseksi. Käytetään sanaa muotoilu, mutta se lähtee ongelmasta, jota me havainnoidaan ja luodaan oma mielipide ja testataan. Siinä se mulle on, mitä mä muotoilu käsitän. Joo, siis mä luulen, että muotoilu on tullut esiin, että se on hyvä asia. Mähän on siis diplomi-insinööri koulutukselta, niin on ihan väärä mies puhumaan tästä, tai ehkä juuri sen takia oikein. Eli tavallaan se tuo sen anteeksi, toisen kulman niin kuin teknologian ja kaupallisuuden taakse. Mä tykkään hirveän paljon, kun yksi mun suosikkifirmoistani Jenkeistä IDEO, joka on tämmöinen innovaatiotoimisto, niin heillä on kolme asiaa kaikessa, mitä he tekevät. Se on desirability, feasibility ja viability. Ja se desirability on myös muotoilun ja markkinoinnin tehtävä. Me hirveän usein unohdetaan se Suomessa varsinkin, kun me insinöörit asioita tehdään. Viability ja feasibility, miten sä teet, ja viability on, että tekeeköhän täällä fyrkkaa tai pysyykö tämä systeemi taloudellisesti pystyssä.